Kiertonetissä voi myydä kunta, kaupunki, koulutuskuntayhtymä tai muu julkisen sektorin toimija. Kiertonetissä voi myydä myös konkurssipesät, koska useimmiten niiden suurin velkoja on verohallinto. Voit luoda myyjätunnukset itse Kiertonetin sivuilla tai pyytää ne asiakaspalvelusta. Ainoa kustannus myyjälle on myyntikomissio, joka veloitetaan vain toteutuneista kaupoista ja jonka suuruus määräytyy myydyn omaisuuden hinnan mukaan. Emme veloita erillisiä käsittelymaksuja tai ilmoitusmaksuja. Myyminen on täysin riskitöntä. Kiertonetissä omaisuutta myydään avoimella huutokaupalla. Jokaisella täysi-ikäisellä on mahdollisuus osallistua huutokauppoihin ajasta ja paikasta riippumatta. Kiertonetin sisään on rakennettu irtaimistorekisteri ja kalustonjakopalvelu. Lisätietoja saat osoitteesta www.irtaimistorekisteri.fi.